set you free. Won't you drop every one for me? Save my life. Won't you drop down? 'Cause I have fears behind my Kello on 12 minuuttia vaille 8 Energy keskiviikkoillassa mennään ja tässä kuullaan yhtyettä, joka juuri äskenkin esiintyi Energy Livessä ja kyseessä on Disco Ensemble, Drop Dead Casanova oli kappale nimeltään. Tänään Helsingissä, helsinkiläisessä ravintola Lady Moonissa fiilistellään live-keskiviikkoa ja siellä on yhtye Tampereelta esiintymässä, bändi on nimeltään Lovex. Ja meikäläisellä olisi pistää tästä nyt 2 hengen bilepaketti tonne jakoon, jos teikäläiseltä löytyy vähintään 18 vuotta ikää ja kiinnostusta tänä iltana vielä lähteä kuuntelemaan Lovexin keikkaa helsinkiläiseen Lady Mooniin, niin nyt saa kovasti jo soittaa numeroon 092 600 500. 092 600 500 Lovexi olisi tänään Lady Moonin live keskiviikossa Helsingin keskustassa. Jos sinne haluaisit päästä, niin nyt puhelinlangat laulamaan.
illassa mennään. Tässä on Lovekselta hieno biisi nimeltään Guardian Angel ja kyseinen yhtye tänään sitten esiintymässä Lady Moonin live keskiviikossa. Toi Lady Moon löytyy Helsingin keskustasta heti sitä Rautatien toria vastapäätä. Ja niin Loveks tosiaan keikalla ja äsken sanoi, että jos olisi kiinnostusta tänään lähteä kaverin kanssa siihen suuntaan, niin ei mitään muuta kuin soittoa tänne päin 092 600 500. Radionis Jussi. No, morjesta. No morjesta, kukas siellä soittelee? Täällä on Kalle. Kalle, mistä päin soitat? Helsinki. Okei. Haluaisitko sä lähteä tänään Lady Mooniin jonkun kaverin kanssa fiilistelemään Loveksen keikkaa? Joo, totta kai. Huikeeta. Näillä puheilla kuulee ei mitään muuta kuin siihen suuntaan. Siellä on vähän alkuillan tarjoilua teikäläiselle ja sun kaverille. Ja ei mitään muuta kuin erittäin hauskaa keikkailtaa. Okei, kiitoksia. Suomen hittiasema numero 1.